Just noin. Sulla on selkeästi laajoja. Sillä on täältä ei voi lähteä On näin pitää ajaa. Se on varmaa työskentelyä. Se kuitenkin kiihdyttää sopimustelun näkö. Se näyttää niin, Kato kun... Ja joka kurvi on erilainen. Nyt tehdään tällä Kameran. Joo. Puhkoppa sitä mun käyttöä. Koska se vaan, tässä vähän vaatii... Nyt. Paina luomaan, kun leijunut. Siinä vähän kaasua enemmän. Ja tässä on sitten vauhdilla, että on paha käynyt. Se lähtee, muuten se jää tuohon. No. Tämä ryhmä ajaa tasaisesti. Oppisko ajaisi. Niin sen... Ehkä se murrata oli kaikkein helpommista. Ainakin mitä me etukäteen sitä ajattelin. Mä sitä ajattelin, että se ulkorata, oliko sulla ulkorata? Oli se siinä, siellä päässä se oli ulkorata. Se toisessa päässä se oli sisärata. Mä vaan sitä, että ulkoradassa aina niin isommat kaaret, että se ei ole niin iso keskipakovainus. Kyllähän Laurikin ajoi sillä siinä alussa paremman ajan, mitä siinä tuossa kisassa. Joo. Mutta tuntuu vaan, että tuossa toi kisa meni hyvin nopeasti. Joo. 15 kierrosta. Jotenkin se tuntuu, että se oli niinku... Se solvittosta. Joo. Kauemmin kesti se lämmittely.